No niin, 11. päivä menossa ja terveysintoilijoilla, niin kuin minä esimerkiksi, niin tämmöinen ei ole mikään hirveän mielekäs asia. Tai no, kyllähän tosi kylmä olut aina maistuu. Mutta tähän ikään mennessä on kuitenkin aina edennyt silleen, että maksalle annettu reilusti aina toipumisaikaa, mutta kun on tähän leikkiin lähetty, niin katsotaan nyt, löytyykö sitä kosmologia fyysikkoa, joka tulisi julkisuuteen kertomaan tämän asian, että miten tämä on. Koska minä protestoin alkuräjähdysteorian käsitteitä vastaan, kuten esimerkiksi tämä laajeneva avaruus. Ja väitän, että laajeneva avaruus on keisari alasti. Ja nyt tarvitaan se yksi fyysikko tai kosmologi julkisuuteen, joka tulee kertomaan, että asia on just niin kuin minä sanon. Eli että he eivät pysty omiin sanoin eikä visuaalisesti kuvailemaan tätä avaruuden laajenemista. Mitä sille laajenevalle avaruudelle tapahtuu silloin, kun sen metrinen koordinaatio kasvaa. Se on niin helppo heiduttaa käsiä ja sanoa, että myöhemmin sitä avaruutta on enemmän. No niin, sen pystyy kukaan vaan sanoa, mutta se pitäisi pystyä tieteellisesti kuvailemaan, että miten se tapahtuu. Ja tämä, minä väitän, että tätä ei pysty sanoa eikä visuaalisesti kuvailemaan. Ja silloin se on täysin uskonvarainen käsite. Eikä se ole avaruus mikään laajene. Atomitytymit laajenee kerrottaa laajenevaa työntävää voimaa, jossa syntyy elektroneja ja fotoneja, jotka myös laajenee. Ja sitten nämä laajenevan valon pimeät aallot vuorovaikuttaa keskenään ja kiihdyttää toisessaan laajenemista. Ja tätä kautta laajenevan valon vauhti kiihtyy samassa suhteessa, kun aineet ja valot laajenevat. That's it!